Mennään nyt leikkaa hiuksia. Moi. So I'm a barber. Yeah. I want to give a free haircut for good conversation. Okay. So you Okay though, you can offer it. Okay, Just I'm got gonna- mine today. You know? Kello on 15 minuutin aikaa. Mä oon parturi, leikan ilmaiseksi teille. Hyvästä keskustelusta. Kuka jaksaa puhua? Tää vielä nukkuu. Sä menet nukkuu. Joo. Hey, what's up? English finish? English. Okay, so I'm a barber. I'm gonna give a free haircut for good conversation. So do you like to talk and have a good haircut? I've recently just had a haircut like Okay. a week ago or so. Onko teille kiire? Kuuntele, mä oon parturi. Mä oon parturi, annan ilmainen hiustenleikku. Nyt. Nyt, kuka haluu? Hyvästä keskustelusta. Ja mä otan video totta kai. Jos hyväksyy, niin kuka teistä haluu? Mä otan yksi vaan. Mikä sun nimi oli? Verri. Verri. Minkä ikäinen sä oot? 14. 14. Joo. Mitkä tavoitteet sulla on elämässä? No ehkä olla ja ammattijalkapalloilla. Okei. Mihin joukkojen haluaisit päästä joskus, sit kun sä oot ammatilainen? Borussia Dortmundiin. Miksi sinne? Se on mun lempijoukkue. Mä oon käynyt niiden stadionillakin. Siellä sä oot käynyt? Joo. Mulla on muuten niiden paitakin tällä hetkellä päällä. Näytäisit kohta sitä. Joo. Kuka on sun lempipelaaja? Ronaldinho. Miksi hän? No mä tykkään sen tyylistä pelaa jalkapalloa. Eli millä luokalla sä oot nyt? 7. Tai mä nyt pääsen 8, kun kesäloma alkoi. Näin. Mikä kesäloman suunnitelmi sulla on? No me mennään ainakin purjehtimaan. Joo. Ja sitten varmaan mennään ainakin Viroon. Viro. Joo. Tällä hetkellä mä oon kesätöissä. Missä oot kesätöissä? No sellaisessa yrityksessä, sen nimi on The Gym. Mitä siellä tehdään? Se on niinku kuntosali. Okei. Noin pienessä iässä sä teet töitä. No joo, Se on hieno. Minkä takia ihmisten pitää tehdä töitä? jotta ne saa rahaa. Minkä takia pitää saada rahaa? Mitä rahalla voisi tehdä? Ostella kaikkea kivaa. Hä? Rahalle elää. Mitä muuta tekisit rahalla? Ostaisin ainakin hienoja autoja, jos olisi paljon. Ja tällä hetkellä mä säästän tuollaiseen pelitietokoneeseen. Millainen se on? Mikä se on? No mä en ole vielä varma, mutta et pitää vielä vähän säästää, niin sit mä saan sellaisen. Mitä semmonen maksaa? Ehkä 700 Jos sä et pääse siihen jalkapallon, toivotaan, että sä pääset. Mutta sanotaan näin, että sä et pääse. Niin mitä muuta plääniä sulla on? Onko sulla plan B elämässä? Ehkä yrittäjä, että mä perustaisin jonkun oma firma. Oma firma? Joo. Onko sä miettinyt yhtään millainen firma se olisi? No en oikein. Sitten asuisi jossain Dubaissa ajaisin Lamborghineilla. Okei, hyvät tavoitteet. Onko sulla paljon kavereita muuten? Ketkä on sun parhaat kaverit? Yksilään Rasmus ja sitten Kalle, joka on tossa toi pidempi poika. Rasmus ja Kalle. Joo. Mikä hyvä juttu niissä on, että ne on sun just parhaita kavereita? No, ne on hauskoja, mä oon tuntenut ne päiväkodista asti niinku Okei. 2-vuotiaasta. Hienoa. Jos sulla olisi paljon rahaa, ketä sä autaisit? Köyhiä. Ketkä on köyhiä sun mielestä? No, lahjoittaisin jonnekin niitä tarviiville. Niinku jonnekin Afrikkaan sun muualle. Mä tiedä. Se on hieno. Millainen lapsuuselämä sulla oli, kun sä olit Hyvä. 3-8-vuotias? Hyvä. Mitä mä harrastin silloin? Varmaan jalkapallo harrastin. Jalkapallo harrastit? Joo. Mä aloitin 5-vuotiaan jalkapallon. Siinä mä lopetin hetkeksi jalkapallon, kun tuli huono valmentaja. Mä aloitin se joskus 5 uudestaan. Mikä siinä valmentajassa oli huono, että sulla lähti motiin? No se oli aika äkäinen ja Okei. Ei ole hyvä. Ei. Millainen sun mielestä ihmisen luonte pitää olla? No, sellainen innostuva ja silleen, että innostuu ja lähtee kaikkiin mukaan. Mä tykkään sellaisesta. Okei. Sen takia Rasse ja Kalle on mun kavereita, niin lähtee melkein kaikkeen mukaan. Se on hieno. Koska tuo toinen on mun pikkuveli. Tuo sun veli? Joo. Okei, mikä sun nimi on? Valttu. Sä varmaan autat häntä aina kun tarvii. No joo. Miksi sä vastasit näin? No se on välillä ärsyttävä, niin Miksi hän ärsyttää sua? Tai missä hän ärsyttää yleensä? no välillä härnää ja silleen, että jos mä haluan tehdä jotain asiaa tai mulla on joku
juttu, mitä mä oon hakemassa Joo. jostain, niin sit se ottaa se ensiksi silleen, että me ei saa sitä. Okei. Okay. Silleen vaan sen takia, että mä haluan sen, niin se haluu sen. Millainen suhte sulla on sun vanhempien kanssa? Todella hyvä. Kumpi on sulle rakkain? Kaipaatko jos sä et näe niitä viikon, kaipaatko enemmän äitiä vai isä? Ehkä ihan vähän enemmän äitiä, sen takia mä tiedän, että iskä pärjää paremmin yksi. Joo. Sen takia, että jos se joutuu ongelmiin, niin se pärjää paremmin. Joo. Mikä on sun lempiruoka? Pizza. Kuinka usein sä syöt pizzaa? Ehkä joka toinen viikko. Joka toinen viikko. Onko sä matkustellut paljon elämän aikana? Juu. Mihin kaikkialle sä oot matkustellut? Tosi monen maahan. Ruotsi, Norja, Venäjä, Viro, Ranska, Italia, Sveitsi, Liechtenstein, Belgia, Iso-Britannia, Hollanti, Luxemburg. Matkustanut koko maailma. No, hyvä lapsuuselämä sulla on ollut sitten. Kyllä. Mikä oli paras maa, mihin sä oot matkustanut? Italia. Miksi Italia? Siellä on hyvää ruokaa ja sitten... Hyvä pizza ainakin. Niin. Ja Italiassa on muuten vaan hienoa. Sulla on oma parturi jossain. Mulla on oma yritys Jyväskylässä, Mr. A. Barber. Okay. Jos mä joskus tuun Jyväskylään, vois käydä. Aina. Sä voit ottaa mun IG:n haltuun, niin laitat mulle viesti. Mä ehkä annan sulle toinen ilmainen hiusteleikko. Joo. Osaatko sanoa, mikä takia meidän pitää auttaa ihmisiä? Niin tulee hyvä mieli ja... Just. Ja mun toivomus on se, että kun mä annoin tän sulle, eli vähän autoin sua, niin kun sä tiedät, sä oot semmoisessa tilanteessa, että toinen tarvii sua, niin sä autot häntä takaisin. Juu, totta kai. Tätä vuoksi. Et kyllä sä oot hyvä puhumisessa. Sä jaksat puhua, se on just oikein. Mä toivon, että sä oot aina sosiaalinen kaikille. Kyllä. Muista jossain vaiheessa elämälle tulee semmoiset tilanteet, että ylämäki ja alamäki. Sä menet ylös ja sä menet alas. Jotkut asiat menee huonosti, mutta sä et voi luovuttaa. Sun pitää jaksaa. Kyllä. Niin sit sä pääset pitempään. Sä pääset sinne, kun haluat. Ja mä näen, että sä oot nuori. Sulla on paljon energiaa. Sulla on toivomus. Kaikki tulee silloin, kun sä yrität tehdä töitä siihen kovasti. Ja sä toivot joka päivä. Joka ilta, joka aamu. Sä toivot, niin kaikki tulee. Eli mun maa, mä oon kurdilainen. Joo. Missä se on? Kurdistan on Irakin pohjoisessa. Okei. Meitä on 4 aluetta. Meillä ei ole oma maa. Joo. Ja meillä oli joskus oma maa, mutta sotan takia ne otti sen maa ja ne jakas Turkkiin, Iranin, Irakin ja Syyrian. Sun ei tarvinnut tietää näin nyt. Eli se on siellä lähellä Lähi-idässä. Lähi-idässä. Kysy aina, mitä haluat tietää. Älä ikinä ole ujo. Niin sillä voittaa paljon. Yksi kysymys sulle, jos sä osaat, annan sulle ilmainen lippis. Jos sä et osaa, niin sit sä et saa. Okei. Kysymys on se, että tässä on 2 kotitalo, omakotitalo. Molemmat palaa yhtä aikaa. Kumpi ambulanssi menee ensin pelastamaan? Kumpaan? Ja niin kumpaan, oikean vai vasen? Kumpaan. Miksi? Jos se on niinku lähempänä tai siis. Ei, väärä. Mikä sulla on oikein? Palomiesten pitää mennä, ei ambulanssi. Ai! Sä menit lankaan. Mulla ei oo... Tai mä en käytä TikTokia. Mä käytän IG:tä. Välillä. Nyt mä yritän pitää taukoa IG:stä. Se on hyvä. Välillä otat taukoa somesta. Keskityt oma elämän. Kyllä. Teet omat jutut kavereiden kanssa. Se on just näin. Miltä näyttää? Hyvältä. Myöhemmin teillekin. Ei. Sä oot valmis. Täällä sulle Big Man. Se on mun oma brändi. Siinä lukee oma nimeä. Mun Mr. A. Kiitos. Joo. Kiitos. No niin nyt. No niin. Antakaa mennä. Ei ujaa. Ei ole vielä mikki. Tuo on bangeri kyllä. Oh shit, sulla on isot kädet. Ei bro, vano. Sen löytää, mä oon vannannut. Se ei ole mitään koripallo, ei.